your mind's good looking. So hush, little baby, don't you cry. One of these mornings you're going to rise up singing. Oh, you're going to spread your wings and you'll take the sky. You'll take the sky until the morning. There's just nothing could harm you. With your daddy and mommy standing by you. Hyvät naiset ja herrat, Heidi Viljanen ja Tommi Harivaara. Kiitoksia. Summertime ehdottomasti mun lempibiisejä. Mistä moinen valinta? No, tää on alusta asti ollut mulle erityinen biisi. Mä oon tykännyt laulaa tätä niin kauan, kun mä oon nyt tätä jazzlaulua harrastanut. Oikeastaan sitä ennenkin jo. Kauan sä oot harrastanut jazzlaulua? No, tässä nyt onkin vuoden verran suurin piirtein. Vuosi. Kuinka kauan te ootte soittanut yhdessä? Just tää vuoden verran, että silloin kun löysimme toisemme, niin aloimme soitella yhdessä. Siis, mitä tarkoittaa löysitte toisenne? Onko tässä nyt romantiikka? no ehkä siihen myöhemmin astui hieman romantiikkaa, mutta ei aluksi. Ei aluksi ollut ollenkaan mitään tällaista. No, mikä sai sut kiinnostumaan jatsista? Mikä sai mut kiinnostumaan jatsista? No, mä oon ollut aina kiinnostunut jatsista, mutta mä en ole oikeastaan päässyt sitä pahemmin. Mä en ollut sellaisissa piireissä, jotka harrastaa jatsia. Tosiaan, kun mä näihin piireihin pääsin näin niin kuin tätä kautta, niin sit se vaan tuli luonnostaan. Että oikeastaan tää homma alkoi siitä, että mä kysyin, että tarvitteko te laulajaa, ja he tarvitsi, ja siitä sitten lähti käyntiin kaikki. No nyt sä oot vähän aikaa toiminut aika pitkänkin aikaa jo tämän homman parissa. Minkälaisia suunnitelmia sulla on tulevaisuudelle? No ensimmäiseksi mä nyt oon ajatellut, että mä valmistuisin arkeologiksi. Siis tää on aivan päinvastaista. No todella. Siis mä opiskelen arkeologiaa päätoimisesti. Tosin se on nyt siirtynyt lähinnä sivutoimiseksi tässä viime aikoina, kun toi jazz-harrastus on todella vienyt vähän niinku yliotteen tästä. Mutta mun olisi tarkoitus myös niinku musiikkihommaa hieman niinku lisää, opiskella musiikkia ja noin oikein niinku ottaa sit paremmin kiinni. Minkälainen ohjelma teillä on täällä festivaalilla? No meillä on tällaisia jazz-standardeja. Jazz on erittäin tämmöistä perinteistä bluesahtavaa jatsia, aika rauhallista. Hiukan groovimpaakin, mutta ja on meillä yksi sellainen biisi, tällainen keskiaikainen jazz-valssi, joka on hieman erilainen kuin muut. Mennään tänne puolelle välissä, et joudu mumiseen siellä yksin. Mitä sä sanoit? Niin mä sanoin vaan, että kysymys oli ohjelma eikä ohjelmisto. Niin. No kuinka paljon teillä on keikkoja ollut täällä? No, jos Heidi vastaa. Kuinka paljon keikkaa? No meillä on nyt pari keikkaa ollut tässä näillä festareilla ja tossa nyt ensi viikolla on sitten vielä muutama. Oletteko te ollut aikaisemmin muuten täällä Porin Jatsialla, nyt kun on juhlavuosi, niin pitää kysyä kaikilta? No mä en ole esiintymässä ollut aikaisemmin tietenkään sitä, mutta muuten mä oon kyllä liikkunut täällä joka vuosi ihan pienestä asti. Mä oon porilainen. No joo, totta kai. Mitkä on sun omia jatsuosikkeja? No, jos nyt naislaulajia tietysti tästä täytyy mainita, niin Billie Holidayta mä oon kuunnellut varmaan kaikista eniten, mutta Nina Simone, Ella Fitzgeraldista mä en oikein tykkää. Mutta mä en ole hirveästi ehtinyt vielä tutustua tähän tässä opiskelulomassa, mutta Nina Simone ja Billie Holiday, siinä ne varmaan on. John Coltrane on kans yksi suosikki. Miles Davisista tykkään jostain jutuista ja tällaisia. Hei, kiitos hirveästi, että pääsitte tulemaan. Tässä niin kuin aamu alkaa sarasta ja täällä on ihan mieletön tunnelma taustalla. Jäättekö te tänne heilumaan vielä vähäksi aikaa? Ehkä me jäädään, ehkä me lähdetään kotiin nukkumaan, koska on ollut takana aika rankka päivä. Meillä on ollut muutama keikka, muutama yllätysesiintyminen ja sitten vielä tämä täällä. Hyvä. Lähdetään eteenpäin, lähdetään tonne Jatskahvilan puolelle. Simolla on siellä vieressä.